Mä oon Mervi Kontinaho ja työskentelen täällä Tohmajärvellä Pohjois-Karjalassa hoitokoti Tuhkimossa, joka on naisille tarkoitettu päihdekuntoutuslaitos. Mä oon valmistunut Riverialta lähihoitajaksi ja nyt viimeisimpänä mielenterveys- ja päihdetyö erikoisammattitutkinnosta. Noista mielenterveys- ja päihdetyön erikoisammattitutkinnon opinnoista, niin niistä sain niin kuin tähän käytännön työhön, mitä olin 5 vuotta jo tehnyt sitten, kun lähdin opiskelemaan, niin tämmöistä niin kuin teoriatietoa, mitä voin nyt hyödyntää hyvin sitten tässä työssä. Niin että se oli niin kuin se suuri anti, mitä noista opinnoista sain. Minä olen valmistunut täältä hoitokoti Tuhkimosta niin lähihoitajaksi. Opiskelin oppisopimuksella, samoin sen mielenterveys- ja päihdetyö erikoisammattitutkinnon. Mä en ole työskennellyt näissä lähihoitajahommissa muualla kuin täällä Tuhkimossa. Tuhkimo on naisille tarkoitettu päihdekuntoutuslaitos. Täällä on 14 asiakaspaikkaa, joista 2 on jatkokuntoutujia. Ja me työskennellään täällä moniammatillisessa työryhmässä. Ja meillä on täällä käytössä tämmöinen myllyhoidollinen työote. Tämä on kokonaisvaltaista päihdekuntoutusta, päihteettömään elämäntapaan pyrkivää lääkkeetöntä hoitoa. Minulla on oma päihdetausta. Mä oon ollut 16 vuotta raittiina ja tulin tänne Tuhkimoon töihin niin oltuani 10 vuotta raittiina. Ja lähdin opiskelemaan tätä mielenterveys- ja päihdetyön erikoisammattitutkintoa, koska halusin syventää omaa osaamista ja ammattitaitoa. Meillä on täällä Tuhkimossa käytössäni vaihtoehtoisia hoitomuotoja. Asiakkaille vierotusoireisiin tarjota 5 pisteen korva-akupunktioa. Minä olen itse myös saanut sen korva-akupunktiokoulutuksen, eli laitan niitä neuloja täällä. Sitten meillä on turvehoidot. Turvesaunaa järjestetään noin kerran kuukaudessa. Ja sitten piikkimatot on asiakkailla kaikilla omissa huoneissaan. Ja sitten on tuommoinen fysioakustinen tuoli käytössä. Ja kuossahoitoja yksi meidän ohjaajista tekee. Meille tulee tänne Tuhkimoon niin ympäri Suomea asiakkaita. Ja tänne pääsee niin maksusitoumuksella. Meillä on eri kuntien kanssa sopimuksia. Ja naiserityisyys on peruste päästä tänne Tuhkimoon kuntoutukseen. Kuntoutusjaksot on keskimäärin 2-3 kuukautta. Peruskuntoutusjakso kestää kuukauden. Ja Tuhkimon huumekuntoutus on suunniteltu 3 kuukauden mittaiseksi. Meillä täällä Tuhkimossa työskentelee moniammatillinen työryhmä. Meitä on täällä töissä niin sairaanhoitajia, sitten meillä on päihdelääkäri, sieluhoitoterapeutti, sosionomeja ja lähihoitajia. Mun työtehtäviin täällä Tuhkimossa kuuluu niin erilaisten yhteisöryhmien pitäminen, luennot, sitten henkilökohtainen työskentely omien asiakkaiden kanssa, joka pitää sisällään sosiaalisten asioiden hoitamista, verkostoyhteistyötä niin lähettävien tahojen kanssa ja kaikenlaiset luovan toiminnan ryhmät. Sen lisäksi meillä käy täällä ulkopuolisia palveluntuottajia, hieroja ja kampaaja. Meillä on täällä Tuhkimossa niin aika hyvät hoitotulokset. Ja me seurataan sitä muun muassa niin, että vuoden raittiudella niin ihminen saa tämmöisen hopeisen kenkäkorun merkiksi siitä, että on ollut vuoden raittiina. Ja hän saa tulla tänne Tuhkimoon viettää viikonloppua ja lukee sitten tämmöisen toipumistoorinsa täällä ja juhlistetaan häntä. Parasta tässä työssä on ihan kaikki. Tämä Tuhkimon työ ja päihdetyö, naiserityinen päihdetyö, niin tämä on ihan kutsumusammatti mulle. Ja hienointa on nähdä, kun ihmiset saa omaa elämänsä hallintaa ja pääsevät päihteiden käytön pakkomielteestä ja ymmärtävät sen, että kohtuukäyttö ei ole päihdeongelmaiselle niin ikinä mahdollista. Ja lapset saa takaisin äitejä ja vanhemmat saa takaisin tyttäriä. Ja niin kuin, mä en voisi kuvitella, että mä tekisin mitään muuta työtä kuin tätä työtä.